Tervetuloa minunkin puolesta. Mä oon vähän tässä jälkimmässä, kun ettei Joni tarvitse sitten spiikata samalla, kun hän tuolla soittelee, niin hän voi keskittyä siihen. Ja mä oon joskus aina tehnyt kanttorin sijaisuuksia, niin sitten on sillä vähän tutut nuo soittimet, mutta kuitenkaan en mä ole siinä ammattilainen, toivottavasti jollain muulla saralla. Mutta hei, tänään me tutustutaan vähän itse urkuihin ja sitten siihen, että mihin sitä käytetään täällä kirkossa, millaisissa tilaisuuksissa. Te voitte käydä ja kuulla urkumusiikkia, miten se liittyy meidän Jumalan palveluksiin ja meidän juhliin. Joni tosissaan kapua tuonne, siellä on urut, hän käynnistää sieltä moottorin. Ennen vanhaan oli polkijat uruis, jotka palkeet puhalsi ilmaan, mutta nykyään sähköt hoitaa sitten sen, eikä meidän tarvitse sitä hommaa tehdä. Mutta että Joni soittaa edelleen niin kuin ennenkin sormilla ja jaloilla. Uruis on sormio ja jalkio. Bassosävelet tulee sieltä jalkojen puolelta ja ne on niitä suurimpia pillejä, mitä tuolla näkyy. Ja sitten sormilla soitetaan sitten muut sävelet. Siellä on 16 äänikertaa myös meidän uruis, ja ne on aika uudet, koska ne on vasta 2018 ostettu. Itävaltalainen Köglerin tehdas teki ne meille, ja ollaan iloisia ja onnellisia. Ne maksoi sen verran, mitä omakotitalot täällä seudulla, ja saatiin ne hankittua, koska edelliset urut oli huonot. Ensimmäiset on hankittu 1800-luvun lopulla, seurakunti rupesi tulemaan. Sen verran taitavaa väkeä, että he osasivat soittaa urkuja ja sitten sen verran rahaa, että pystyttiin hankkimaan urut. Siihen asti laulettiin ilman säästystä. Mutta eka urut tänne kirkkoon on tullut 1800-luvun lopulla. Mutta me aloitetaan nyt sitten kuuntelemaan myöskin sitten, mitä ne urut meille antaa ja Joni kanttori sieltä. Ja ensiksi sieltä ihan semmoista kirkkomusiikin perusta ja pohjaa on Johann Sebastian Bachin musiikki 1500-luvulta. Ja sieltä me kuullaan nyt Bachin preludi C-durissa. Ja jos se on se, mitä mä luulen, niin sitä voi esimerkiksi käyttää häämarssina, että pistäkää korvat taakse. Sitä, jos te kuulette urkujen soittoa, teille saattaa tulla usein niin kuin mieleen, että joo, se on niin kuin
kirkkomusiikkia, niinhän se on nykyään paljon, koska urut on pääasiassa kirkon soitin ja Jumalan palvelus soitin. Mutta ennen se ei ole ollutkaan pelkästään siellä, vaan se on alkuunsa ollut sirkuksessa ja teatterissa. Siellä on soitettu urkuja. Ja urkuja on ollut jo 2000 vuotta sitten. Eli siellä sitten, kun ajanlasku on alkanut, niin se on ollutkin tämmöinen kansanhuveis ollut soitin. Mutta sitten kun huomattiin, että kirkoissakin tarvittaisiin jotain säästystä, että olisi paljon kivampi laulaa ja sitten jotenkin tulisi sitä juhlavuutta enemmän tilaisuuksiin, niin mietittiin, että mikä soitin sinne sopisi. Niin sitten huomattiin, että urut on sellainen, että mitä yksi henkilö voi soittaa, mutta silti se niinku täyttää tilan, ison tilan ja tukee sitä, että jos täällä olisi vaikka 220 henkeä, mikä tänne mahtuu, niin että kaikki laulaa, niin se on siinä voimakkaampi kuin esimerkiksi piano. Lutherin uskonpuhdistuksen myötä vire tuli meidän Jumalan palveluksiin, ja sehän nyt on se tavallisin juttu, missä te kuulette Jumalan palveluksessa urkuja. Siksi teillä annettiin virsikirjat. Tuolla on vire numero 50. Mikähän siellä olisi se korkein ja matalin ääni? Korkein ja pienin pilli on tällainen pikkusormen kokoinen ja siellä on eri kokoisia pillejä. Ostan te näette tuossa fassaadilla, eli tuossa niin etuosassa, jotka on näkyvällä. Ne soi, ne ei ole pelkkää koristeita ja sitten suurimmat pillit. Turun tuomion kirkossa, jossa on paljon suuremmat urut kuin nämä, niin siellä on sellaisia, että ne mahduttaisiin sinne sisälle. Mutta näissä meidän uruissa ei ole niin suuria, kun näissä on 16 äänikertaa. Turun tuomiokirkon uruissa on 80 äänikertaa, eli se merkkaa sen urkujen koon. Mutta se korkein ääni, kuuleeko joku vielä, tai siis nuoret kuulee? Tämä oli tämmöinen kuulotesti. Kuka kuulee? Niin, tässä. Joo, ja sitten se suurin pilli tuottaa tietysti sen matalimman äänen. Se menee niin kuin jousisoittimesti, mitä lyhyempi, niin sitä korkeampi ääni, mitä pidempi sitä matalampi. Tällaisella vaihteluvälillä näitä voidaan sitten valita sieltä avainta niitä äänikertoja. Ja nyt Joni sieltä sitten availee semmoista perus äänikertaa ja vähän koristelee muillakin. Sitä sanotaan kahdeksanjalkaiseksi, joka on se peruskorkeus, millä säästetään paljon virsiä. Eli jalan mitta on semmoinen vanha mitta, millä mitataan noita urkupillejä. Mutta otetaan virsi 50, Marianpäivän virsi 1, 3, 5 ja 6. Laulakaa mukana, sävel on tuttu.
mikä se on. Taisi olla se virsi 21 varmaan joku muistikin. Enkeli taivaan sama sävel. Ja se on siellä ylhäällä sanottukin, että 50 on yhtä kuin 21. Se ei ole laskutoimitus, vaan se tarkoittaa, että niissä on sama sävel. Ja sitten jos te katsotte sieltä alhaalta, niin siellä on jotain tosi tuttua. Nimittäin meidän vanha kirkkoherra Hemminki Maskulainen teki toisen suomalaisen virsikirjan. Täällä mäellä, täällä kirkossahan on ollut ja laulanut ja laulanut ja koonnut virsiä. Ja se on se, mihin hän on suomentanut esimerkiksi tämän virren, se 1605 virsikirja. Siksi hän on meidän kuuluisin henkilö ja siksi meillä on Hemmingin koulu. Sitten on semmoinen kuin vastausmusiikki, kun luetaan Raamatun tekstejä. Sitten jos teistä menee joku rippikouluun, niin siellä ne tulee tutummaksi, että voitte tulla itsekin lukemaan. Kun luetaan Raamatun tekstejä, eka tulee Vanhan testamentin teksti, sitten tulee Uuden testamentin teksti, niin siinä välissä on semmoinen vastausmusiikki. Niin siihen kanttori valitsee jonkun siihen pyhän teemaan teksteihin sopivan musiikin. Ja esimerkiksi tällainen kuin Salve Regina, hymni, uruille sovitettuna yksäänisestä kuorolaulusta, niin on semmoinen, mikä sopisi vaikka siihen viime pyhän Marian päivään. Kuunnellaan se. Eli vähän semmoinen mietiskelymusiikki, sitten saat olla rauhassa ja levähtää aika. Nuorille on konfirmaatio, Jumalan palvelukset,
Jumalan palvelus, ja siinä on usein niin, että jotain juhlavaa musiikkia, mutta myöskin nuoret itse esittää siellä, niin siinä ei välttämättä ole niin paljon mitään isoja urkuteoksia. Mutta virsiä kertoo jokaisessa, koska nämä kaikki juhlatkin on periaatteessa Jumalan palveluksia. Sitten kun löytyy elämän kumppani ja halutaan viettää yhdessä häitä, niin silloin on ne isot juhlamusiikit siinä alussa ja lopussa, kun tullaan tänne kirkkoon. Morsiuspari kävelee sisään ja silloin uruilla soitetaan häämarssi. Se voi olla siis kappale, joka on häämarssi, tai sitten se voi olla joku tällainen vahin preludi tai muu, mikä sitten sopii siihen. Kantorin kanssa käydään keskustelut ja sitten hän voi esitellä niitä kappaleita, että mitkä siihen sopisi, ja morsiuspari saa valita. Mutta me kuullaan nyt myös yksi häämarssi. Te voitte vähän sieltä sitten, mä en kerro etukäteen, että minkä nimisiä ne on. Niin, te voitte vähän niin kuin tsekkailla, että mihinkin juhlaan liittyy. Ja sitten tietysti, kun meidän elämä päättyy jonain päivänä, niin perhe järjestää täällä kirkossa siunaustilaisuuden. Niissä tilaisuuksissa on myöskin musiikkia. Se toisaalta voi olla sellaista, mikä on vähän surullista, mutta myös niin kuin halutaan lohduttaa. Kanttori valitsee sellaisia kappaleita, tietty omaiset voi itsekin toivoa. Ja sitten siellä saa se ylösnousemuksen toivo, mikä meillä kristityillä on, niin myöskin näkyä ja kuulla. Että se ei tarvitse olla pelkkää sellaista surullista musiikkia hautajaisissa. Näitä me lähdetään nyt kuuntelemaan. Ideana oli sellainen, että tällä kertaa kokeillaan, että teillä on siinä se vihko tai paperi mukana ja teillä on pari kynää. Ja sitten piirrellä joko ihan pelkästään vain jotain viivaa tai sitten jotain kuvioita, mitä se musiikki tuo nyt sulle mieleen. Ja tässä... Thank you.
hienosti keskityitte. Tämä oli vähän tämmöinen niin kuin konserttihetki, koska kirkossa voi käydä myös konserteissa. Eri urkutaiteilijat tai muusikot järjestävät konsertteja ja silloin vaan kuunnellaan ja istutaan hiljaa ja mietitään, mitä mietitään, mutta sitten saitte piirtää. Helpottiko keskittymistä vähän? Ainakin hyvin kuuntelitte. No niin, ja mitä oli kappaleet? Ensimmäinen ehkä, jos huomasitte, niin oli vanha virsi Taalaimaalta, joka usein soittaa hautajaisissa. Vähän surumielinen mollisävelmi. Ja sitten tuli jotain tuttua, ainakin jalkapalloilijoille tunnistitteko. Ei ole jalkapalloilijoille sävelletty erikseen ainakaan tätä kappaletta, mutta UEFA Champions League on ottanut sen tunnusmusiikiksensä. Se on vanha Georg Friedrich Händelin 1700-luvun alussa säveltämä kappale, joka on sävelletty sen aikaisen kuninkaan Englannissa Yrjö toisen kruunajaisiin. Ja se on kruunajaismusiikkia, joka on sen jälkeen ollutkin sitten aina Englannissa kruunajaisissa musiikkina, kun kuningas kruunataan. Katsotaan, kuullaanko se sitten uudestaan, jos Charlesista tulee kuningas lähiaikoina. Sitten tuli Bachin Toccata ja Fuga. Ehkä jostain mainoksista tai muusta voi olla tuttu, sitä käytetään paljon. Ja sitten oli lopuksi Elgarin säveltämä Land of Hope and Glory. Sitä käytetään Hamassa ennenkin, vaikka se voi olla tietty ihan konserttimusiikkiakin. Maskusta on lähtösi sellainen kuuluisa, kansainvälisestikin kuuluisa urkuri kuin Ville Urkonen, ja hän konsertoi täälläkin joskus, mutta muuallakin. Eli, ja sitten on esimerkiksi Kalevi Kiviniemi, on monia suomalaisia taitavia urkureita, jotka konsertoi. Eli kanttorikoulutus, jos teistä joku haluaisi sellaisen mennä, niin Sibelius Akatemiassa annetaan sitä sekä Kuopiossa että Helsingissä, ja se on niin, että siellä tulee, me sanotaan lyhyesti Jonia kanttoriksi, mutta hän on niin kuin yhdistelmä kanttorista ja urkurista. Ja sitten suurissa seurakunnissa, niin kuin esimerkiksi Turun tuomiokirkkoseurakunnassa ja muissakin, niin on niin kuin erikseen kanttori, joka johtaa kuorotoimintaa ja laulamista enemmän, ja sitten on urkuri, joka keskittyy enemmän siihen urkujen soittoon. Mutta meillä on tällainen yhdistelmä, virka- ja yhdistelmätyyppi, joka osaa kaikkia. Mutta hei, loppusoiton aika. Yksi taitava kanttori tuolta tai urkuri sitten Turusta on semmoinen kuin Marko Hakanpää, ja hän myös säveltää. Tätä kappaletta on käytetty sekä Hämarssin aikaan sitten urkukonserteissa. Tällainen kuin trumpettisävelmä. Tuolta vähän sitten orkesterista otetaan auki. Siellä on semmoisia villejä, jotka muistuttaa huilua tai klarinettia tai fagottia, ja tämä nyt sitten trumpetilla vähän päästellään siihen sitä teemaa. Tämän myötä vähän niin kuin seurakunnan puolesta sitten kiitetään ja kumarretaan. Kiva, kun olitte täällä, ja tervetuloa uudelleen. Jumalan palveluksia, juhlahetkiä, konserttihetkiä, saadaan nauttia puruista ja meidän taitavien soittajien taidoista. Tervetuloa uudelleen ja oikein hyvää kevään jatkoa ja tervemenoa sinne yläkoulun puolelle. Ja siellä sitten tulee taas uusia juttuja tähän seurakuntayhteistyöhön. Ja terveisiä Lemu ja Askaista ja Seikeläpäille kanssa siitä. Eli trumpettisävelmä ja sen jälkeen varmaan olisi pienet aplodien paikat meidän Jonille.